Moikka! Tänään meillä on ensivastetehtävä tajuton potilas kylkiasentoon. Tuu mukaan! Moi! Mä haen Petulle, koska mulla on aikaisempaa VPK-taustaa ja kun mä kuulin, että tällainen koulu on olemassa, niin oli vaan pakko hakea. Tässä oikeasti oppii niitä taitoja, joilla pelastetaan ihmishenkiä. Linja-opinnot on aika fyysisiä ja sen takia meillä on viikossa tosi paljon liikuntaa. Petulinjalla pääset käymään pelastusalan peruskurssin, joka mahdollistaa siirtymisen hälytysosastoon. Ja sitä kautta pääset tutustumaan toimintaan jo lukioaikana. Jos olet harkinnut hakevasi pelastusopistoon pelastajakurssille, niin Petulinjalta saat hyvät lähdökohdat hakea sinne. Täällä reenataan sekä fyysistä että henkistä kuormaa ja tehdään harjoitteita alusta alkaen ja vaativampiakin harjoituksia asti. Petulinja on täydellinen mahdollisuus aloittaa pelastusalaan perehtyminen ja opettelu tässä vaiheessa elämää. Siellä tapahtuu jotain.